kätyri, Kongon kätyri. Voit sä tulla meidän kanssa tänne Heroes Box Fighteriin? En mä ehkä tällä kertaa. Niinku nyt. Jeepa. Saanko mä Forge Leaderit? Joo, se on ihan kuin party leaders. Party. Älkää ampuko. Juu. Ei nyt mä muuten se, voi hipikko. Noniin, nyt tuli party leaders No sinne. kiitos. Tulkaapa loppikaan. Tulkaa loppis, niin saa kikkiä. Nopeempaa. Kongon kätyri. Kongon kätyri, älä potkaise meitä. Nyt on 2 kamppailu. Ja mulla voi lähettää kaveripyyntöä, mutta mä en tiedä hyväksynkö mä niitä. Oh my godness. Ready, woo!